No niin, hei taas kaikki. Tässä Faran Redneck alkaa savustamaan siikaa. Ja siinä on myöskin mukana yksi made. Eilen oltiin verkoilla oltiin. Ja niistä tulee myöskin siitä verkkohommasta sitten YouTube-video vähän myöhemmin. Tässä on siiat. Pari tuommoista noin 1,5 kiloa siikaa ja made, ehkä noin kiloinen, vähän alta kiloinen. Ja siiat, nämä on suolattu laukkasuolassa. Sillähän saa siihen sen parhaan, tasaisimman suolauksen. Ja mä oon käyttänyt siinä tietenkin merisuolaa. Merisuolaa, eli tämä tarkoittaa myös sitä, että tuo suola on liotettu ensin haaleeseen veteen, jonka on annettu sitten kylmetä, ja kalat on siellä ollut noin 5 tuntia. Ei sen kauempaa, koska kalat ei ole tosiaan tuon isompia. Tässä tuulee sen verran, että vehkeet ja kamerat heiluu, mutta eihän se haittaa mitään. Ei jää tuo savu sitten pyörimään paikoille. Ja mä käytän joulupukin tuomaa toissa joulusta tämmöistä sähkösavustinta. Ihan mukava ja helppo käyttää tälle kuistilla tai parvekkeella. Ja sähkö on kätevää, kätevää. Laitetaan tässä on hieman kosteita, on leppäpurua, mitä jää tuosta meidän puuhommasta aina tähteelle. Ja käytetään moottorisahassa, käytetään noita talouden ylijäämä, ja myöskin tuolta hankitaan niitä ruokaöljyjä erilaisia, niin ei tule myöskään noita haitallisia PAF-yhdisteitä ja myrkkyjä tulee. Työnnetään tuonne savustuspurut. Mitään muuta ei käytetä tässä savustuksessa, keinotekoisia, ei myöskään sokeria, niin kuin, sillähän saa kätevän ja kauniin tuon pinnan, mutta niin se saa tälläkin, kun kaikessa rauhassa tekee. Tässä on ritilät. Ne on vähän rasvasia jo edellisen savustuskerran jäljiltä. Ja sehän ei haittaa mitään. Pistetään siiat tuohon reunoille ja matikka mätkätään tuohon keskelle. Matesta mä en ole leikannut päätä, en ottanut sen takia pois, että se pitää sitä kosteutta pitää siinä myöskin mukana. Ja onhan se sitten julmemman näköinen. Ja pistetään kaverit tuonne ylös hyllylle. Ja ei muuta kuin luukku kiinni. Ja sitten kytketään tästä töpseliin seinään. Mä en oo kuumentanut tätä valmiiksen enempää. Se kala ei mun mielestä se ei kuiva. Ja eikä se kypsyminen ala liian rajusti taas sitten, kun jos se olisi valmiiksi kuuma. Ja tätähän voidaan tarkastella tässä savustuksen aikana. Ja otetaan hetken päästä lisää kuvaa, kun rupeaa toi savu sieltä saumoista tulemaan ulos, ja kokonaisuudessaan tällaisessa savustimessa niin siinä on nyt on sitä kalaa semmonen hieman vajaa 2 kiloa ehkä arvioisin, niin reilu tunti niihin pitää sitten kuitenkin siinä olla, että kala tulee kypsää ja mehevä. Mutta niin kuin sanoin aiemmin, mitään muuta ei käytetä kuin suolaa tässä maustamisessa.
Ja hei hetkiseksi ja muistakaa subscribe, tilata Isän Finland kanava. Jatketaan hetken kuluttua. Hei! No niin, videot pyörii taas. So the video is running and now you can see really some smoke out of the smoking grill, or how I have to say it. No niin, savut nousee mukavasti tuota. Nyt on otettu video semmoset, video, kun nyt on tätä savustusta hoidettu tässä semmoset 20 minuuttia. Nyt voidaan vähän vilkasta kalojen kypsyyttä. Ja nyt täytyy muistaa, kun tämä luukku tässä avataan, niin helposti leimahtaa tulee, kun se saa happea. Mutta yritetään tehdä tämä mahdollisimman nopeasti. No niin, kalat rupeaa joka tapauksessa saamaan väriä ja kypsymään. Annetaan niiden vielä olla siellä se todellakin ainakin se 20 minuuttia nyt, että kypsyminen ei ole alkanut, että voi olla hyvinkin, että ei ihan sitä tuntia kokonaisuudessaan kannata pitää, suotta sitä kuivattaa. Ja kalassahan on se hyvä puoli verrattuna lihaa, että sitähän voi syödä hyvin paljon raakanakin. Että tällainen juttu nyt tässä vaiheessa ja jatketaan taas sitten loppua kohti. Hei hei! No niin, otetaan taas tilannekatsaus. Ja sehän pitää muistaa tässä savustuksessa. Älä hoida mitään muuta asiaa kuin savustat. Koska siinä se virhe tehdään monesti, että sitten se unohdetaankin liian pitkäksi aikaa tuo savustushomma. Varsinkin kun kyse on pienestä kalasta, esimerkiksi muikusta tai pienemmistä ahvenista, mutta sama pätee ihan kaikkea. Mutta okei, nyt vilkaistaan mitä tapahtuu kaloille, tai on tapahtunut. Okei, mahtava pöllähys tuo. Luulisin, että 10 minuuttia vielä, niin kalat on syöntikunnossa. Ja tässä vaiheessa ne saa sitten sen viimeisen värin vielä mukavasti. Siihen asti, hei. No niin, nyt otetaan kalat ulos tarkempaa tarkastelua varten. Koska kyseessä on tosiaankin ei niin kovin isot kalat. Ja tästä nyt näkee, että kala alkaa olla varsin kypsä. Ja väriä ne on saanut ihan sopivasti. Näin pienten savustimien ongelmahan on se, että sitä ilmaa on tuolla todellakin vähän. Ja se savupyöre ei ole läheskään sitä luokkaa, mitä isoissa savustimissa. Meillä on tuossa pihalla iso semmoinen noin 600 litran iso savustin. Ja asia on ihan erilainen, mutta tämä on tässä. Nämä on käteviä, helppoja tehdä. Ja tällaista siikaa ja savumatikkaa tuli tällä kertaa. Ja tässä on tulossa. This is the result. Ja muistakaa subscribe, tilata meidän YouTube-kanava Isän Finland. Ja ei kun seuraavaan kertaan. Hei hei!